Niin, tota, missä me jäätiin? Terve. Joo, niin joo, me tultiin tuolta... Tuolta, että jostain tökkiä. Jee. Ja nyt mä menen tutkimaan tän, jään käydä siinä. Heading toward the main personnel quarters. Väärä. Kappu lappu päällä. Toi on tommonen, jos ootte nähny Alien 3, niin toi on tommonen koiramainen alien. Juoksee. Jumalauta. Tien yhtään. Just. Ups. Sitä ei tietenkään saa auki. Näin tietenkään. Frosty, this is suicide. Mitä? Normaali alien. Päästään vaan, että varmasti nähty. Opa. Tuo näkyy punainen. Punainen. Oh shit. Mistä? Mä auta. Tuus! Mulla ei menty. Mulla on 8-9 henkiä enää. Hemmetti. Noit ei näe oikeesti. Ne tulee niin nopeasti. Kuulo. Voisko me juoda? Voisko ottaa hörpöstä? Mennään se jää. Fuck. Perkele tarasta. No, toimii! Mä oon sisään. Jumalauta! Putos tuolla jostain, vaan en enää tuolla. Toimiiko tämä? Ei mikään toimi. Toimi tämä. Oh jee, se toimi. Mennään sinne. Laita, pitikö ottaa ovenkin. Pystyy, oh jee, hyvä. Hyvä, mutta ovenkin ihan varmoinen vuo. Mennään ton oven auki, jos täällä on jotain... Jotain pahaa. Päätti tonne karkuun. No. Tiedä, että täällä tulee jotain ikävää. Oh my... No! Mikä tää nyt tuli? Vielä herkät nappulla. Oikeesti. Pitäis mun tonne mennä. Ihan oikeesti. Niin, jos voidaan häälyttää. Come on, Harrison, give it up, man! Oikeesti, mun on pakko mennä tonne. Hieno. Tosi helvetin hieno. Just. Frosty, this is crazy. Yes, this is crazy. No täälläkin hullu. Ei oo hyvä mennä alieni omaa mestaa. Sitten toinen. Fuck.
Jumalauta! Mitä on nyt? Mistähän se tuli? Voi jää, hyvä. Ammuttuu. Sinne ei pääse. Level ykkönä. Jumalauta. Pitää tulla vielä näin pimeät, tosi hieno. Todella hienoa. Ja helvetin hienoa. No on mulla armori sentään. Paljon se luodustaa, se menee niin nopeasti. Se ei ole yhtään hyvä. Paikat vaan pienenee. Yes. Yes, medikki. Täytyy muistaa, että se löytyy tosta. Not good, not good. Oh, oh fuck! Jumalauta! Tuu siitä! Kuole! Mä vetin jo 2-3 mun armorit. Jumalauta lisää! Niin tää on tää saamarin pesä. Täällä niitä riittää. Tulee ihan Alien 2 mieleen. Elokuva siis. Merikki siitä. Oikeesti. Ei oo yhtä hauskaa. Reikä. Siinä on reikä jälleen kerran maassa. Ja... mitä se vielä? Ainakaan mun täydy sinne, mutta sinä on kyllä. Tää on taskulamppu siksi aikaa kiinni. Are you sure you wanna go down there? No. En mä haluis mennä alas, mutta en pakko olla. Opa. Tää on good. Very, very good. Siinä on taas joku varmaa. Oh, se ikkää mun kimpi. Samarin hapa. Se näyttää ihan höyrylevältä paskakasalta. Näyttää pikkareelta. Juu, älä luulekaan. Älä luule. Et varma, et varma. Just! Joo, just! Facepackereita. Facepacker. Näin varmana tuu sieltä. Okay. Getting some interference. Don't get too close to those things. Watch your step, man. That doesn't pistol it. Hienoa pistoli. Tuttu pauku. Hienoa, hienoa. Todella hienoa. Oh, älä vaan sano. Noo! Vittu, on niin vaikeeta ampua, kun on niin, niin pieni. Mitä? Ai niin on höyryä vaan. Hei.
Ei! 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 No! Kill me! Jumalauta! No! No! Ah! No! You die. She died. And now I am alone. It's not yksin täällä. Helvetissä! Helvetissä! Jumalauta! Äkkiä pois! Äkkiä pois! Toimi, hitti nappu toimii! Nyt mä painan ne capsulokkiin. Ei toi ei kuulosta hyvältä. Jumalauta. Oikeet. Oikeet. Toi ei kuulosta yhtään mukavalta. Sitten mitä on. Ihan kun niitä ois... Ihan kun niitä ois kauheesti jossain. Ai niin joo. Helvetti hyvä, että muistin. Pitää savettaa. Niin. Rampa. Pitää olla rampa. Et tule. Pelottaa. Toi äänet. Mä en tiedä yhtään mistä ne tulee. Frosty, get out of there. Todellakin. Mulla on kyllä häkkiä täällä. Jumalauta! Kolme perässä. Mitä? Torjossa huuda. On pakko. Warrior! Jumalattu Warrior! Warrior ja vaikka kuinka monta lisää! Sitten mä olen ulos täältä, jos mä menee blablabla. Lävua! Perkele! Noniin! Mene! Pitu! Pitu on väli! Apua! Juus! Nyt me käyn reikkaa. Juus! Joo, neljä alienia räyttää. Tosi hieno. Mä arvasin. Kouheen ryysis tulee perään. Jumalauta. Jumalauta, se tulee! Nyt vielä häkkiä. Jälki. Fuck! Paljon ammuttia. Jaa, on tää. Frosty, get out of there! Fuck! Kuolkaa, saatana! Ja vähän helvetin nopeasti karkku. Tuh.
jumalauta juoksee ja juoksee. Juoksee! Vittu kiinni vähän äkkiä. Jumalauta, pääs tänne! Onneksi ei ollut warrior. Nyt mä kyllä saveta. Ihan pakko, ihan pakko. Saataan mennä kova. Saataan mennä kova tää peli. Missä te vittu ootte? No! Painukaa helvettiin siitä. Missä vittu ne mun tiimikaverit on? Vittu niitä tulee! Fuck you! Jumalauta! Missä mun tiimitoverit on? Mä voin kiitos, että tuli jossa takaperi. Täällä! Täällä! Ui! Yes! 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 Oh! Jumalauta! Oh, että selvisi. Tää on ihan pokkanaamana niin kuitenkin täällä, että ei mitään hätää, joo. Frosti, joo, niin. Kuuntikunttu vaan. Oho. Kyllä pisti. Kyllä pisti tiukille tossa. What the hell is going on? No response, sir. The gate won't open. I don't think open sesame is gonna work, sir. How about we use Duke as a battering ram? Just get that door open. We're sitting ducks. I'll go. You've got more balls than brains, son. Exactly what this assignment calls for. I rigged up an IR lens for you, but it'll drain your battery quickly. You'll only be able to use it for short stretches. Don't rely on it too much. Like this mission ain't stupid enough without equipment problems. Deal with it, Duke. Harrison, good luck. Looking good, Frosty. Looking good. Joo. Siinä oli se osa, että tästä sitten jatketaan myöhemmin. Saa nähdä, mitä taas tulee eteen.